huomenna riipusta saan, niin se saa kyllä sitten lähteä. Siis kyllä. Nythän ne ei tiedä, että mulla on oikeasti vieläkin 3 lanttia jäljellä. Päämäärä on selvä. Meikä jää ja Vikin pitää lähteä. Tässä on selkeä blokkitaktiikka nyt käynnissä. Valmis! Heikki voittaa! Yes! Hyvästi. Ei oikeesti. Toivottavasti Paul on ihan ok. Amuletit ja kolikot on jossain muualla kuin tällä saarella ja nyt me saadaan tehtyä se, mitä me ollaan monta viikkoa tässä yritetty. Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. No, jos täältä pari hassua vielä löytyisi. Älä jaksa. Viki, Heimo on puhunut. Ensimmäistä kertaa tässä kilpailussa niin kun, siis ärsyttää ihan sikana. Joku asia, mitä me ollaan niin kun Heimon kanssa ja liittolaisten kanssa yritetty kerta toisensa jälkeen ja monta kertaa eri skenaarioista ja erilaisia suunnitelmia, niin ei vaan onnistu, kun Paul pystyy vaan ostaa aina tiensä seuraavalle tasolle. Se on jännä, mä sanoin vielä tänään Vikille, että mä epäilen, että sulla on edelleen kolikoita. Oikeesti. Ja mun intuitio sanoo sen, mä epäilin monesta pienestä jutusta. Niin. Kyllä. Pakko Eiks Viki epäily? Ei, se oli silleen, että ei, että se niinku nauroi, että ei voi olla enää. Että Kyllä päällä tässä sitten kyllä feikkaat. ja sit siis sitä just, että ihan siis aikamoinen roolisuoritus. No joo, mä kyllä aika ylpeä siitä, että meidän suunnitelma Eijan kanssa meni ihan nappiin. Ja siinä vaiheessa, kun mä läväytin kolikot taas tiskiin, niin en ole varmaan koskaan nähnyt noin yllättynyttä heimoneuvostoa, että se meni aivan täydestä. Eli oliko teidän pitkät jäähyväiset rannalla tänään all for show? No siis kyllä mä pelkäsin, että pelättiin, että Eija saattaa pudota, jos te hajautatte Koska me ääniä. ajateltiin just, että te laskelmoitte niin, että jos Paulilla on vielä kolikoita, niin mä olisin varmaan tippunut. Niin on toi toisaalta ihan silleen fiksua. Paul on kaikkea, mitä me ollaan sen takia me ollaan sitä äänestämässä, että se on ollut mukava ja perkulen kova pelaaja. Se on jo pari kertaa saanut mun luottamuksen jo vähän takas kuitenkin, että se olisi oikeasti pahoillaan sen muuveista ja muuta, mutta kyllä se onkin aika kierrovaa ja osaa pelaa ihan saakeli hyvin. Sä osaat kyllä tässä pelissä verota just tavallaan just toihin ihmisten tunteisiin ja pelata niillä. Ainakin siltä sen, mä sanon tämän ihan rehellisesti, mutta siltä se tuntuu kerta toisensa jälkeen. Noi syytökset tuntuu tosi Mä pelasin vaan tätä peliä ja jos ne ei sitä kestä, niin se on sitten heidän ongelma. Joo, tänä aamuna kun herättiin ja mä tein siinä tuleen ja sitten olisiko ollut Sanna sanoa, että hei, että onko kattila vieläkin likoamassa, että voi harmi. Ja lähdettiin etsiä kattilaa, niin ei näkynyt missä. Mä laitoin eilen kulman taakse. Kello nyt pois. Niin, vesi on vähän laskenut. Me jätetään se siis aina likoamaan siihen joenuoman viereen. Mutta ehkä se eilen jotenkin oli liian lähellä sitä reunaa jätetty epähuomiossa ja sitten
Yöllä oli noussut vesi tosi paljon. Hirveä juttu. Ei kai se nyt ole voinut. Miten se voi lähteä? En mä taju. Se oli sitten todennäköisesti virta. Tuossa on kuitenkin virtaa paljon, niin vetässy merelle ja se kattila sitten katos. Ei. Se on hirveä juttu. Anteeksi. Eilen oli kyllä aikamoinen päivä kaikin puolin, että itsellä ja varmaan monella muullakin on vähän ehkä pää vielä pyörällä tosta, mitä taas tapahtui ja vähän pitää hengitellä ja kasailla, että okei, että tää menikin nyt taas tällä tavalla. Ei toi kyllä kiva, jos olet Paulinkaan roolissa, kun tietää nyt, että... Mut itse se on ton pelannut tohon hommaan. Niin se just näin, että se on tehnyt sellaisia valintoja ja mä kans eilen sitä niin kuin mietin, että vaikka oltiin ihan mekin sen kanssa just silloin alussa liitossa ja kaikkea, mutta sitten vaan tilanteet on mennyt tietyllä tavalla ja sitten hän ei ole osannut tai tajunnut tehdä silloin alussa niin kuin useampia niin kuin semmoisia vahvempia niin kuin vaikka liittoja. Eikö se yrittänyt tulla meidän kanssa silloin, kun se tuli takas? Just näin. Mut mua jäi Shirley vaan mietityttää eilen, sä sanoit, että niinku, et, jos sä olisit mun asemassa, niin sä olisit pelannut jotenkin eri lailla, niin mitä sä tarkoitat? Musta tuntuu, että niinku, sä oot ehkä enemmän pelannut niillä kolikoilla ja ehkä noitten niinku kisojen kautta, kun sit ehkä välttämättä silleen strategiaa. Se on hyvä kysymys, että miksi tää nyt yhtäkkiä tuli Shirleylle näin vahvasti tarve niin kuin ilmaistaa tommonen mielipide. Ehkä se on kateellinen, että mä oon saanut niitä kolikkoja niin paljon. Ja sit se saattoi olla vähän niin kuin henkilökohtaisesti loukkaantunut, koska mä jouduin pikkasen niin kuin huijaamaan sitä eilen, kun mä näyttelin niin kuin kotiin lähtevää. Mä ymmärrän, niinku, että sun asema ei ollut helppo, mutta musta tuntuu, että se näyttäytyy tosi helposti ainakin mun näkökulmasta siltä, että niinku, sä käytät muiden niinku, tunteita hyväksesi tässä pelissä. Mä niinku tein sen verran valkoisia valheita, mitä mun tarvitsi, että mä pystyin tekemään sen muuvin, mitä mä tein. No kyllä mua vähän ärsyttää toi Shirleyn moralisointi. Et musta tuntuu, että se ei ollenkaan ole pystynyt asettumaan niin mun tai Eijan asemaan. Sulla on ehkä helpompi niin kuin ajatella sitä silleen, että on helppo olla niin kuin mukava ja rehellinen, koska sä oot koko ajan ollut siinä enemmistössä ja sun nimeä ei ole kertaakaan niin kuin äänestetty mihinkään. Sun on ehkä helpompi ollut saada niin kuin ihmisiä puolelle, että kyllä mekin varmaan ollaan yritetty, että ei se ole siitä ollut kiinni. Kyllä esimerkiksi otan sä ollut munkin kanssa liitossa, mutta yhtäkkiä sä et enää olekaan. Kyllä mäkin koen, että meilläkin on ollut semmoista meininkiä, mutta sitten kuitenkin tosi paljon on sellaista, mitä ei kerrota ja sitten se liittyy siihen peliin. Mutta kyllä se ehkä enemmän sitä on, että te olette aina ollut, te ensin kahdestaan, sit sä oot mennyt siihen ja sit mä oon tullut siihen. Et mä joskus oikein kokeilin sille, että mä menin itsekseni makaamaan tonne, niin ei mun luo tullut kukaan juttelemaan. No meininki oli heimossa aamulla vähän kireä ton eilisen takia. Ehkä pientä sellaista uhriutumista oli. Ei ole vähän niin kuin semmoista uhriviittaa, sovitteli päälleensä. Mun mielestä toi teidän eilinen muuvi oli ihan mahtava. Ei, se oli tosi makea. Mua ei ole tänään harmittanut se yhtään. Kyllä mä seison ihan täysin edelleen sen takana. Ei mulla olisi ollut ketään muuta. Nimenomaan. Tässä on vähän semmoinen juttu, että kun tekee pelimuoveja, vaikka ne olisi vähän diggimuoveja, niin sitten niiden takana pitää vaan seistä, eikä sitten seuraavana päivänä olla silleen, että tein tällä tavalla. Niin nyt kävi ja nyt mennään eteenpäin ja that's it. Meidän kattila! Vähän pidempi tiskiohjelma. Mä katsoin, että mikä tuolla on. Kattila! You're back! Siis se kiiltää, se oikeesti, se on nyt ainakin tiskattu. Katsotaan, miten rentoutuneelta hän näyttää tämän pienen loman jälkeen. Aivan valmiina. Shirleyn suunnitelmien mukaan. Miten toi on mahdollista? Ihanaa. Ihan crazy. Mä kävin oikeesti kattoo sitä tuolla noin vaikka kuinka paljon. Missä asti se on käynyt? Mä toistan itteeni koko ajan, mutta mä toivon, että palkintoskabassa olisi ruokaa. Ehkä yksi huurteinen siihen viereen, niin ai. Jos siellä olisi hampurilaisateria, missä olisi bataatti ranskalaiset, tai sitten kahvia ja jotain kakkuu. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Arvatkaas mitä me tänään tehdään.
Ruokaa. Kyllä vain, teillä on tänään luvassa legendaarinen ruokahuutokauppa. Yes. Tarjolla on semmosia herkkuja, joista te olette varmasti siellä leirissä haaveilleet. Ja hymyistä päätellen tätä on odotettu. Kyllä. Mä jaan täältä jokaiselle viikkorahaa 10 000 pesoa. Ja tässä huutokaupassa minimikorotus on 500 pesoa. 10 000. Joo. On niin rikas olo. Yes. No niin, aloitetaan. Ja ensimmäinen tuote on... Ai, siellä on paikallista herkkua. Nimittäin tässä on nyt, kuulkaa, aivan uunituore kanaburrito. Aloitetaanpa sitten huudot. Kuka tarjoaa 500 pesoa? 1000. Ei ja 1500. Paul, korotatko? 2000 pesoa tarjottu Paulin suunnasta. Siinä hattupäinen lady eturivissä. 2,5. Ai sieltä herra sinisessä paidassa lähtee taistoon mukaan ja sieltä nokitetaan saman tien. Hinta on jo 3500 pesoa. 3500 pesoa ensimmäinen, 3500 pesoa toinen, kolmannen kerran myyty. Ei me sai vihdoinkin ruokaa. Siinä se on. Reilu 4 viikon jälkeen, niin nyt tulee sitten jotain muuta kuin riisiä ja vehnäjauhoja. Ole hyvä, saat maistaa. Kiitos. Oi. Tää on ihan lämmintä. Miltä se maistuu? Kiitti kaverille. Oi että. Eikö se jännä miten? Onnellinen. 29 päivää. Sä vähän herkistyt ihan tässä. Mäkin herkistyn. Hei, ota sun annos ja mene nauttiin tonne noin. Ole hyvä. Näytä. Vitsi toi näyttää hyvältä. Mä avaan tässä. Seuraava tuote löytyy tämän kuvun alta, mutta tää on mysteerikupu. Eli te huudatte jostain sellaisesta, mitä te näette vasta sitten, kun te olette sen ostaneet. Aloitetaan huutaminen. Kuka tarjoaa 500? 500. 1000, 1500, Heikki nokittaa sinne. Vieläkö Paul lähtee korottamaan? 2 tonnia. Kyllä, 2000 pesoa tarjottu sieltä ylähyllyltä. 3,5 tarjottu Heikin toimesta. 3,5. 4000 tarjoaa Paul. 4000 ensimmäinen. 4000 toinen. Ja 4,5. Sieltä vielä tullaan. 4,5. 4,5 ensimmäinen. 4,5 toinen. Heikki kiinni tässä mysteerikuvussa. 4,5. Kolmas kerta myyty. Onneksi olkoon. Täällä tulee riisikuppi. Niin, älä. Heikki, sä olet huutanut itsellesi. Heikki, sä olet huutanut itsellesi. Salaatin! Näin on! Ei enää haittaa. Vinkkua. Mitä mieltä sä oot? Miltä vaikuttaa tämmönen ihana kuule freesi, juustoinen, mehukkaan näköinen salaatti. Siinä vähän patonkia kylkeä ja näyttäisi olevan ranskalainen tommonen puolikuiva. Tää näyttää ihan taivaalliselta. Ai. Laita nyt suuhun, hyvä mies. Oi. No. Toimii. Kyllä se siihen. Ihanan näköinen. Fresh. Kyllä, nautin. Tämän voisin teille näyttää. Tällaisia herkkuja. Siellä on nyt se paljon puhuttu kylmä kokis, oikein tommoset rapean näköiset ranskalaiset ja sitten ketsuppi, mihin voi dippailla menemään. Kuka tarjoaa 500? Kyllä mä pistän saman Paul pistää 500 tiskiin. Korottaako joku Shirley laittaa sinne tonniin korotuksen? Tälläkö tää menee? 2 tonnia. Heikillä on suu täynnä ruokaa ja kyllä mä sen verran sain selvää, että 2 tonnia tarjottu. 2,5. 2500 tarjoaa Paul. 2500 pesoa tarjottu. Vieläkö joku lähtee nokittamaan? 2500 ensimmäinen, toinen, kolmannen kerran.
Myyty ylärivin herralle. Onneksi olkoon, Paul. Tulee pärisee tää kokis, mä en juo kofeiiniä ollenkaan. Toi Janonen huikka. Se oli Janonen huikka. Seuraava kupu on mysteerikupu. Tästä lähtee huudot käyntiin. Kuka tarjoaa 500? Heikki tarjoaa samaan aikaan, tulee Shirley. Tarjoaa Shirley tonnin. Joo. 2,5. 2,5 tarjoaa Sanna. 3000 tarjoaa Eija. 3,5. 4 tulee sieltä. Tästä tulee nyt Sanna ja Eijan välinen nokittelu aivan selvästi. 4,5. Tulihan se sieltä. Ja helposti tulikin. 4,500 ensimmäinen. Ja 5. 5,000 ensimmäinen. 5,000 toinen. Ja 5,000 kolmas kerta. Myyty siellä pinkkipaitaiselle leidille. Tervetuloa tänne eteen. Ei pelaa joka pelaa. No ei todellakaan. No niin Eija, sä oot huutanut itsellesi espanjalaisen munakkaan. Sä oot tyytyväisen oloinen, mutta mä tuon jotain lisää. Mitä? Nimittäin täällä on toinen kupu. Halutessasi sä voit vaihtaa ton munakkaan tämän kuvun sisältöön. Tätä mä en tosin sulle näytä ennen kuin sä oot sen huutanut, mutta tähän sä voit vaihtaa. Mutta tää on kuitenkin niin hyvä. Mä rakastan tätä, niin mä en vaihda. Eija, sä pidät tän munakkaan. No selvä, mä paljastan sulle, mitä sä just menetit. Tää on julmaa. Eija, sä otit munakkaa, sä olisit voinut hoitaa ja huutaa itsellesi perunan! Kyllä, kulahtanut peruna, joka on käynyt joskus viime vuosituhannen puolella uunissa pyörähtämässä, niin Hyvä ei. tää olisi ollut sun toinen vaihtoehto. Kyllä, heitetään perunakin menemään. No? Kuvaile vähän, miltä se maistuu. Taivaalliselta. Hyvä ei. Seuraava huudettava annos tulee tässä. Tidin! Oliko se jäätelö? Se ei ole jäätelöä, vaan siinä on nyt tämmönen oikein herkullinen jogurtti, jossa on tommosia trooppisia hedelmiä mukana. Ja sitten tässä on jääkylmä mangosmoothie. Kuka tarjoaa 500? Shirley tarjoaa 500. Lähteekö joku nokittamaan? Ja niin, Evelinalla on vielä rahaa ja ruokahalua jäljellä. 1000 pesoa tarjottu. 2500. 2500. 3000. Näin se on. Evelina haluaa tämän jälkiruon itselleen. 3000 ensimmäinen. Toinen. Ja 3000. Kolmas kerta myyty. Näin on. Evelina tuulettaa ja pistää rahaa haisemaan. Vesimelonia. Joo. Toimii. Tää oli aivan täydellistä. Eikö se? Kiitos. Eikö se? Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Jälkkäri. Ihanaa. Ai että. Nyt mäkin haluan jälkkäri. Jatketaan. Hän on siinä ja hän on mysteerikupu. Aloitetaan huudot. Kuka tarjoaa 500? Sieltä tulee tuplana 500. Eija tarjoaa tonnin. Ja 2000. Mysteerikupu kiinnostaa. 2,5 tarjoaa Eija. 4. Ja 4,5. Eija on päättänyt tämän itselleen haalia. 4,500 ensimmäinen. Heikki pudistelee päätään. 4,500 toinen. 4,500 kolmas kerta myyty. Hyvä. Toinen peruna. No niin, Eija. Viimeksi siellä oli munakas. Tällä kertaa siellä on tomaattikeitto. Tomaattikeitto ja palanen patonkiakin. Lusikanhan se vaatii, että pääsee maistamaan. Mutta. Nyt on joku ihan öky. Ja homman nimi on se, että jos sä haluat, niin sä voit vaihtaa tän tomaattikeiton tähän mysteerikupuun. Mites tehdään? Miltä tuntuu? Mulla on nyt patta aika täynnä, kun mä söin sen munakkaan, että jos tuossa olisi jotain kuitenkin jälkiruokaa, niin mä vaihdan. Sä vaihdat? Joo. Okei. Tuleeko susta vähän kakku?
Sulla oli maha jo täynnä ja kohta se vasta täynnä onkin. Täällä on siis täydellinen pasta-annos ja se on iso. Se on iso. Nyt saa tankata. Sanna, olisiko tää ollut sun makuun vai? Ei ois yhtään. Okei, eli... Tähän hirveältä. Oloa. Oh my god. Haistan sitä. On virhe haistaa. Mitä sieltä tulee, minä ostan? No niin, nyt päästään sitten jälkkäriosastoon. Täällä on siis churrot, suklaadippi ja kaaka. Mä oon miettinyt suklaat yli joka päivä. Tässä se olisi. Vai muutaman huudon päässä. Katsotaan miten käy. Lähdetään huutamaan, että saadaan ruuat liikenteeseen. 500 lähdetään. Shirley tarjoaa 500. Kuka lähtee? No tonni tulee ja 1500 Paul huutaa. 2000 huutaa Shirley tässä kohtaa. Evelina ei ole vieläkään täynnä. Mitä? 2,5 tonnia vai? Näinkö se on? Shirley, sulla on rahaa siellä. Miten tehdään? 5500 ensimmäinen. Toinen. Arvaa mitä Shirley? 3. kerta myyty! Näin on. Tänne vaan. Miltä tää Shirley nyt ensinnäkin sun mielestä näyttää tästä lähempää? Mua vähän itkettää. Siis, mä oon siis huutanut koko ajan makean perään tämän koko reissun ajan ja nyt vihdoin viimein saan sitä. Siis se näyttää täydelliseltä. Oi. Onko tää nutellaa vai ihan suklaata? Mä en osaa sanoa, mä en oo maistanut. Se on ihan suklaata. Ihan sairaan hyvää. No vielä parempi. Mä pirtelee. Mä vähän ajattelin, että tää voisi olla mysteerikupu, mutta menköön nyt sitten. Oi! Ai. Täältä löytyy siis aivan tuollainen helmeilevän kylmä oluttuoppi ja sitten siinä on tommonen katkarapu tapas. Tästä me lähdetään huutamaan ja tuttuun tapaan 500 lähtee ja Sannalla käsi pystyssä siellä ja tonni Paulilta 1500 Heikiltä ja 2000 Shirleyltä sieltä. 2500 tarjoaa Sanna, 3,5 tulee jo Heikiltä, 4, näin se on, 4,5 tarjoaa Paul, 5,5 suoraan tonnin korotusta. Sä haluut tän kumpaa niinku enemmän? Sä oot valmis maksaa 100 euroa bissestä. No niin on Sannakin. 6000 tarjottu. Paul, 6,5. 7, selvä. 7,5 tarjoaa Paul. 8. Nyt taitaa loppua Paulilla rahat. 8000 Sanna tarjonnut ja keneltäkään ei mielestäni löydy sen enempää, joten 8000 ensimmäinen, toinen ja 3. kerta myyty Sannalle. Enjoy. Ei vielä. No. Kyllä se vaan toimii. Ja hei, tää on mun tämmönen henkilökohtainen pyyntö, niin maista olutta ja käänny tonne Heikkiin päin samalla. Heikki. No, käyt sä usein täällä? Mä join kyllä valkkari. Ihan sama. Hyvä Sanna! No niin, tässä on siis viimeinen tuote. Ja koska se on viimeinen, niin se olkoon mysteerikupu. Tästä lähdetään huutamaan. Kuka tarjoaa 500? Ei nostaa sieltä. 4500 tarjoaa Shirley tässä kohtaa, eli kaikki loput rahat. 5000. 5000 löytyy Heikiltä. Heikki menee keulille. 5500. 5500 tarjoaa Paul. 5500 ensimmäinen. 5500 toinen. Ja niin se on. Paulilla on siellä rahaa jäljellä. 5500. Keisari. 3. kerta myyty. Hoidetaan rahahommat ensin. Paul, sä oot huutanut tän mysteerikuvun itsellesi. Mutta... Niin. Näin. Otetaan tänne pöydälle toinen kupu. Eli tän sä huusit. Tän mä nostin pöydälle. Sä voit ottaa tän, tai sä voit ottaa tän. Vaihdetaan. Mennään tuolla. Tää on sun valinta. Kyllä. Tää, minkä mä nostin pöydälle. Kyllä. Sä et ottanut tätä, minkä sä huusit. En ottanut. Eli sä sanoit hei hei Suseille. Ei! Tässä taitaa olla semmonen
vajaa 20 tommoista oikein freshia sushia. Siellä on totta kai wasabit, soijat, kaikki. Tälle Paul sanoi ei. Ei, tätä minä en halua. Sen sijaan Paul, sä sanoit kyllä tälle. Riisiä ja soijaa. Tämähän on teille tuttu tuote käsittääkseni sieltä leireiltä. Nyt se on ripaus mielikuvitusta ja se on melkein kuin sushi. Kuule, ota siitä, vie riisistä mennessäsi ja mene nautiskelemaan. Ole hyvä. Ihan huono. Hei hei. Huutokauppa on tältä erää päättynyt. Toivottavasti olette kaikki tyytyväisiä huutoihinne. Kun me nähdään seuraavan kerran, niin silloin kilpaillaan koskemattomuudesta. Nyt te voitte kaikki palata takaisin leiriinne. Kiitos. Oli hyvä kisa. No tänään oli kyllä todella jees palkintoskaba. Oli ihan sika hyvä fiilis jotenkin, että sai vaan niinku rentoutua nyt tommosen aika hektisen heimoneuvoston ja aika kireen aamun jälkeen. Niin teki kyllä niinku siis mulle ja koko heimolle tosi hyvää. Ihanaa, että saatiin niinku yhdessä jakaa se ja kaikki sai jotain. Että se ei ollut semmoinen, että joku vie jotain pois, vaan että saatiin olla siellä yhdessä, niin kyllä se teki tosi hyvää meille. Ja tämä tuli musta ihan täydelliseen päivään, koska jos miettii meidän niinku yhteisblogia, että aamulla niin oli slightly different. Nyt jotenkin tuli vaan mieleen. Niin nyt tuntuu, että oltiin niinku yhdessä siellä. Se oli Kyllähän me vielä silti riisit ja letut tehdään. Tehdään. Joo. Mä söin vaan churrot. Mulla on vielä pääruokasalaatit. Mäkin vasta alkusalaatin vedin ja linkki. Joo. Tää ilta varmaan jatkuu tässä chillaillessa ja aika lepposissa kivoissa tunnelmissa. Ollaan yhdessä tuossa heimon kanssa ja vedetään vielä pienet lettukestit ja istutaan nuotiolla. Ja musta tuntuu, että tästä voi tulla yksi parhaista päivistä tässä reissulla. Tuulet, pitäisi saada menee tossa. Hyvä! Näin! Mäkin olen osannut joskus, mutta ei enää. Mä elämme ensimmäinen. Tuliko yksi pomppu vai kaksi? Yksi. Nää koralit ihan hirveästi tunti. Ui! Kaaltoon. Se oli kauhean. Mä ajattelin kokeilla. Mä aloitan siitä. Siistiä. Nyt näyttäisi siltä, että ei sada niinku sataa. Siis tää on niin hyvää. Tää on niin hyvää. Ja meillä on ollut jotenkin se eilisen huutokaupan ja sitten eilisen illan jälkeen nyt tosi hyvä meininki. Tuli semmoinen olo taas, että olisi jotenkin niinku samaa heimoa kaikki. Ja sitten eilen saatiin puhuttua paljon kaikista vähän niinku ikävämmistäkin asioista. Ja jotenkin nyt on tuntunut niinku mukavalta olla yhdessä. Mikä fiilis sulla niinku nyt on itellä kaikesta? Musta tuntuu, että nyt eilen pääsi jotenkin vähän takaisin siihen ihanaan vanhaan meininkiin. Niin, jep. Niin kuin pieni askel siihen suuntaan. Kyllä, todellakin. Mitä sä uskot, että tänään tapahtuu, jos esimerkiksi mä en voita koskemattomuutta, niin onks jengi sitten äänestämässä mua ulos vai? No siis kyllähän varmaan se nyt on ainakin yksi vaihtoehto. Mm. Sä oot nyt voittanut jostain 10 kisasta 8 vai miten se menee? Eikä oo. Mä oon voittanut vaan 4 kisaa varmaan. No joo, mutta kuitenkin. Itse Sannahan on kovas kabaaja kanssa. Niin, siis kyllä. Niin, siis kyllä ja noita tulee enemmän noita putsletehtäviä loppuun siis tässä kohtaa mä en mä tiedä, onko mä missään kohtaa niin halunnut äänestää ketään, mutta nyt tuntuu just siltä, että nyt niin ihan ketä tahansa äänestää, niin pettää jonkun. Mm. Mun olisi ehkä jopa helpoin tällä hetkellä äänestää siis Sannaa. Mä en tiedä miksi. No jos tulisi sellainen skenaario, että Paul voittaa koskemattomuuden, niin silloin me ollaan yleisesti puhuttu siitä, että sitten me pudotetaan vaan sitten Eija, että niin kuin Paul menettää siinä liittolaisen.
Mutta mä rupesin miettimään sitä, että joo, mä ymmärrän tavallaan sen idean, mutta sitten kun miettii niin kuin pelin kannalta, niin Eija ei sinällään ole kauhean iso uhka. Tuntuu jotenkin se, että okei, me äänestetään Eija ulos. Mitä me oikeasti hyödytään siitä, että me äänestetään Eija ulos? Niin siis kyllähän niin kuin jos oikeasti miettisi puhtaasti peliä, niin totta kai meidän kannattaisi äänestää sitten edelleen joku niin kuin vahva pelaaja. Mä en tiedä, miksi mun intuitio sanoo näin, mutta vähän semmoinen fiilis, että tekisi mieli äänestää Heikki ulos. Mulle toi kuulostaa tässä kohtaa aika vaikealta. Ensin mä olin ihan hämmentynyt ja mä olin silleen, että en mä kyllä tämmöiseen halua lähteä. Että kyllä mä haluaisin pitää kiinni niinku siitä, mitä ollaan sovittu. Ja tää on niinku se ainut, mihin mä luotan. Mutta sitten Shirley ja Sanna istutti myös mut alas. Ja Sanna heitti saman suunnitelman, että nyt niinku mimmit, niinku, pitäisikö meidän vetää mimmien kanssa niinku tää peli sittenkin loppuun asti. Mä oon ihan täysin valmis tähän suunnitelmaan. Mun ei tarvitse sen enempää miettiä, vaikka se tulee tuntumaan ihan hirveältä. Se tuntuu nyt jo kauhealta, mutta Äänestitte sitten eka rumpi. Tai varmaan sit jos me tolle linjalle lähdetään, sitten Heikki pitäisi äänestää heti, kun se ei voi. Niin. Mä oon edelleen vähän silleen niin kuin hämmentynyt. Mä sanoin myös Shirleylle ja Sannalle, että mun täytyy vähän sulatella nyt tätä. Että vaikka mä oon kuinka nyt kääntänyt niin kuin omaa asetusta sieltä tunnepuolelta sinne pelilinjalle, niin pystynkö mä niin kuin olemaan siellä niin rankasti, että niin kuin oikeasti äänestäisi sit Heikkiä tässä niin kuin suht piakkoin. Et en tiedä. jos haluaa katsoa kauemmasti, kyllä musta tää olisi niin kuin hyvä. Niin munkin mielestä. Hyvä juttu. Tässä ei ihan hirveästi ole oikeasti päiviä jäljellä. Ei niin. Mulla ei ole oikeastaan hirveästi väliä, kenet täältä saisi pois seuraavaksi, kunhan se ei ole minä. Tietysti Eija olisi kiva pitää mukana, kun se on vahva liittolainen. Tähän verkkoon ei kyllä menisi sokeakaan kala. Heikin voisi pudottaa, koska se on kova kisoissa. Ja sit Shirley selvästikään ei nyt hirveästi pidä musta ja se on mua 2 kertaa äänestänyt, niin ehkä se on kuitenkin sit se Shirley, jonka mä kaikista mieluiten haluaisin nähdä putoavan. No kun me puhuttiin vähän Shirley ja Even kanssa siitä, että jos meillä olisikin niin kuin mimminelikko siellä lopussa, olisit se niin kuin meidän kaatas. Mä voisin olla kyllä teidän kaatoja, aika hyvä idea. Niin. Pystyisin saan tarkoittaa sitä, että Paul pitäisi tiputtaa. No se on tässä ollut aika kauan tippumassa. Se tietää sen itsekin, että jos se ei saa koskemuutta, niin se tippuu. Niin. Mutta mä en vaan haluaisi äänestää sitä. Sitten musta olisi kiva, että se menisi sitten 4-2. No kyllä se tietysti tuntuu kurjalta, mutta toki mun pitää omaakin peliä ruveta vähän ajattelemaan. Että vaikka haluaisin pelastaa Paulin, niin mä luulen, että mä en pysty siihen kyllä enää tässä vaiheessa. Mut jos sulle käytää tämmönen daamisuunnitelma, niin tervetuloa. Kiitos. Totta kai mä itsekin tiedostan sen, että pelillisesti, jos mä oikeasti mietin, pistän kaikki mun tunnepuolen asiat syrjään ja mietin kylmän viileästi vaan ja ainoastaan pelinäkökulmasta tätä, niin totta kai sehän olisi kaikista järkevintä tiputtaa noi kundit, koska ne on kaikista kovimpia tässä noissa peleissä. Ne on hyviä tyyppejä. Mutta sit mä en tiedä, mitä mä ajattelen tästä asiasta. Matti ottaa aina mun sormesta tällaista. Siis mä en oikeasti tiedä, mitä tässä enää tehdään. Musta mulla on niin sellainen ristiriitainen olo. Siis Sanna kertoi Eijalle tästä meidän suunnitelmasta, että olisi me 4 mimmiä niin loppuun asti, että me pelattaisiin kundit pois. Just sen keskustelun jälkeen Heikki kävelee mua vastaan tuossa rannalla ja sit se on silleen, fiilistelee meidän liittoa. Se, että mulla on niin hyvä fiilis, se vitsi se meidän eilen keskustelu ja musta tuntuu vaan joka paikkaa silleen. Mä lähden tästä nyt istuskelemaan. Jep. Tällä hetkellä on vähän se, että haluaisin pitää kiinni tästä mun alkuperäisestä liitosta, missä on minä, Eve ja Heikki. Vai haluanko mä vähän tehdä mun tietä sinne finaaliin
pikkasen ehkä selkeämmäksi. Se on jotenkin... Tää on vaikeeta. Ja siis mä vaan niinku rukoilen, että Heikki voittaa koskemattomuuden. Ei tarvii miettiä. Niin, sit se olisi niinku selkeä. Kyllä mä oon huomannut, että kyllä musta on se kilpaurheilija ja sitä. On todellakin. Kyllä mä haluan voittaa joka ikisen kisan. Joo, siis ei meidän tarvii hirveästi Evelin ja Shirleyn kanssa jutella keskenään, kun meillä on niin hyvä liitto ja luottaa. Ja naureskeltiinkin, että jos vaikka menee puskaan tai johonkin joku juttelee, niin ei mua edes kiinnosta. Että siinähän menee, että luotto on niin hyvä, että pystyy silleen, että toiset on keskenään jutellut ja sitten tulee vaan kertoa sille kolmannelle, että hei näin tehdään. Ja sitten on silleen, no okei. Ja meillä on aina ollut vielä samat mielipiteet, että se on jotenkin mennyt ihan hyvin ja ei ole tullut riitoja, niin kuin Shirleykin taisi eilen sanoa, että ei ole edes riidelty kertaakaan. Kunnon sisarusjengi. Pelipäivä on aina paras päivä ja totta kai jännittää vähän ja mä oon varmaan taas sillain puoliksi pakkovoiton edessä, mutta toivoa on ilmassa, että vaikka mä en voittaisikaan, niin en mä välttämättä putoa. Tervetuloa Kulebra. Kiitos. Tämän päivän kisassa ei ole kyse nopeudesta, vaan ennen kaikkea sinnikkyydestä pysytellä tuolla seinällä. Evelina, mitä sä luulet, tullaanko sut tänään näkeen kärkikahinoissa? No, jos pitäisi miettiä sitä viimekertaista kärsimysnäytelmää, niin en mä siellä ihan kärjessä kyllä ollut. Että kyllä periaatteessa se saattaisi olla mun laji. Vähän riippuu just noista mittasuhteista ja näin, että miten siellä ollaan. Ja mulla on ehkä vähän enemmän painoa tuolla reisipakara-akselilla kuin monella muulla, niin ehkä sen takia ainakaan viimekertainen ei ollut mun juttu. Toivotaan, että tänään on. Eija, sä pääsit huutokaupassa syömään munakasta ja ison lautasellisen pastaa, niin mikä sulla on kisakunto? No nyt jo kaduttaa, että mä edes koskin siihen pastaan, jos tuolla täytyy yhtään roikkua, mutta ei tääkään ole mun laji, että mä oon varmaan 50 vuotta sitten viimeksi kipeillyt puissa, että ehkä silleen ihan pärjää tässä lajissa. Katsotaan, miten teille käy. On aika kilpailla koskemattomuudesta. Heikki, saisinko takaisin koskemattomuusriipuksen? Koskemattomuus on jälleen pelissä. Koskemattomuuskilpailu on nimeltään Da Vinci ja säännöt on seuraavat. Kilpailijan tehtävänä on pysytellä seinällä metallitappien varassa. Tapit tullaan irroittamaan yksi kerrallaan annettujen numeroiden mukaan. Mikäli kilpailija tipahtaa maahan, hän on ulkona pelistä. Voittaja on se, joka sinnittelee seinällä pisimpään. Onko säännöt ymmärretty? Kyllä. Hyvä. Tämä on viimeinen päivä, kun kolikot ovat voimassa, eli tähän kisaan on mahdollista vielä ostaa etu. 2 kolikolla edun ostanut kilpailija voi jättää 1 tapin poistamatta. Hän saa itse valita, että minkä. Haluaako joku hyödyntää tämän edun? Siellä katseet kääntyvät Paulin suuntaan. Paul ei halua hyödyntää etua. En halua. Eli silloin 3 kolikkoa. Selvä. Kukaan ei käytä tätä tilaisuutta hyväkseen. Nyt teillä on hetki aikaa valmistautua. Kohta mennään. On aika aloittaa kilpailu. Jälleen kerran koskemattomuusriipus panoksena. Ootte sitten valmiit? Hyvä. Kilpailu alkaa nyt. Tehtävänä siis kilpailulla seistä seinällä metallitappien varassa. Tappeja poistetaan sieltä yksitellen. Jos kilpailija tipahtaa maahan, hän on ulkona pelistä. Voittaja on se, joka siellä sinnittelee pisimpään. Kilpailijat, poistakaa kapula numero 1. Kilpailijan tulee siis poistaa kapula numero 1. Heidän pitää liikkua siellä seinällä käyttäen noita metallitappeja hyväkseen. Ja tässä pitää olla varovainen, ettei ote lipsahda ja kilpailija tipahda maahan. Sanna ylettyy siellä hienosti ja saa poistettua ensimmäisenä sen oikean tapin. Myös Paul onnistuu. Heikki viskaa oman kapulansa sieltä alas.
Eijakin jo ylettyy, saako hän vain sieltä tapin irti? Saa kyllä. Evelinalla on vielä vähän haasteita. Ja näin Evelina onnistuu. Shirley myös nappaa ensimmäisen kapulan sieltä alas. Kapulan irrotuksen jälkeen kilpailijoiden on jälleen käännyttävä selkä seinää vasten. Ensimmäinen tehtävä onnistui. Katsotaan miten käy, kun teillä tehtävänä on poistaa kapula numero 10. Kapulat tulee poistaa aina kädellä, ei jaloilla. Paul onnistuu tehtävässä, niin myös Heikki. Näin Evelinäkin onnistuu hienosti yhdellä jalalla sieltä ja korjaa sen jälkeen omaa asentoaan. Ai se on niin lähellä, Sanna kurottaa sinne ja onnistuuko? Lähellä on. Ja näin se onnistuu. Sanna saa vihdoin sen 10 sieltä alas. Ja Eija myös. Ai, nyt pitää Eija olla tarkkana. Laita takaisin vaan. Hyvä ei. Nyt Eija pitää saada tasapaino kuntoon, etteivät kapulat lähde irti ja jää käteen. Ja näin se Eija ilmeisesti onnistuu saamaan itsensä jälleen parempaan asentoon. Kyllä vain, kaikki onnistuvat. Kilpailijat, poistakaa seuraavaksi kapula numero 3. Tämä pitäisi olla vähän helpompi tehtävä. Riippuu toki siitä, että mistä asennosta ja tilanteesta kilpailija lähtee. Sanna onnistuu, niin myös Shirley. Ja Evelina saa kapulan numero 3 pois. Paul onnistuu leikiten. Eija onnistuu myös. Heikki vielä siellä vähän katselee ja poistaa kapulan kylmän rauhallisesti. Vielä pitää kaikkien palata selkä seinää vasten. Ai, Eija tipahtaa. Näin siinä käy. Vaikutti siltä, että Eijalla on kaikki hyvin, mutta sieltä hän tulee alas. Eija on ensimmäisenä ulkona pelistä. 5 kilpailijaa vielä mukana, joten poistetaanpa seuraavaksi kapula numero 5. Siellä onnistuu kapuloita tipahtelee. Tämä oli ilmeisen helppo kierros ja näin Heikkikin poistaa sieltä kapulan numero 5. Kilpailijat, poistakaa seuraavaksi kapula numero 16. Poistetaan kapula numero 7. Shirley onnistuu. Paul hakee siellä tasapainoa. Tässä joutuu selvästi kilpailijat koko ajan olemaan hyvin varuillaan ja kieli keskellä suuta, ettei vain joku väärä kapula lähde sieltä irti. Jatketaan nyt hetki numerojärjestyksessä ja otetaan seuraavaksi kapula numero 8. Kilpailijat, poistakaa kapula numero 15. Poistakaa numero 11. Poistakaa kapula numero 13. Poistakaa kapula numero 14. 12. 4. 6. Kisa on kestänyt jo melkoisen pitkään ja varmasti siellä jo jäsenissä tuntuu. Kuka saa tänään riipuksen kaulaansa? Kaikille se varmasti kelpaisi. Otetaanpa seuraava kapula pois ja se on numero 9. Seinällä tilanne kaventuu aivan selkeästi. Sitten vaikeutuu ja radikaalisti. Kilpailijat ovat seinillä enää 2 kapulan varassa. Aivan pian lähtee viimeinen kapula ja sen jälkeen tästä vasta taistelu tuleekin, sillä 5 kilpailijaa vielä mukana. On aika tehdä viimeinen poisto ja kilpailijat tässä saa käyttää myös jalkoja. Poistakaa kapula numero 17. Ja minun laskennasta pitää irrottaa se kapula. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Irti! Ja sitten roikutaan. Katsotaan miten käy. Tarvitaanko tässä maalikameraa? 5 kilpailijaa mukana. Palkintona koskemattomuus. Ai, Sanna tipahtaa. Keskittynyt on siellä ilme. Kilpailijat ovat silmät kiinni. Nyt vaaditaan sisua, sitkeyttä, voimaa. Uskomaton suoritus. Näin sieltä Shirley tipahtaa kuitenkin.
peläsi, että Evelina joutuu tiputtautumaan. Tämä on nyt Heikin ja Paulin kisa. Kumpi jaksaa pidempään? Heikki vastaa Paul. Paul näyttää todella rauhalliselta, mutta Heikki ei varmasti aio luovuttaa. Näitä kahdelta herralta on nähty sitkeyttä aikaisemmassakin kilpailuissa. Kumpi heistä saa riipukseen? Kyllä siinä niin käy, että Heikki tipahtaa ja Paul voittaa kilpailun. Tänään nähtiin todella kovatasoinen kilpailu. Peräti 5 teistä sinnitteli viimeiseen kapulaan asti, mutta koska vain yksi voi voittaa, niin tämäkin kilpailu saatiin päätökseen. Voittaja on Paul. Onneksi olkoon. Sä voit tulla hakemaan koskemattomuusriipuksen. Onneksi olkoon. Tämä tarkoittaa sitä, että Paul saa oot turvassa seuraavassa äänestyksessä, mutta jonkun muun matka päättyy. Me nähdään kaikki illalla heimoneuvostossa ja silloin te äänestätte yhden ulos kilpailusta. Voitte nyt palata leirille. Kiitos. Kiitos. Menin taas voittamaan koskemattomuuden 3. kerta. Olen ylpeä ja onnellinen ja kiitollinen, että mä tänään saan chillata ja pääsin taas yhden vuoron eteenpäin. Paulille 3, ei KK. Onnea taas! Paras voitti kyllä tänään. Tää Paulin voitto vaikuttaa mun peliin sillä tavalla, että sen sijaan, että äänestäisimme Paulin ulos, niin joudumme tekemään sen surullisen ratkaisun, että äänestämme Heikin. Toki se olisi ollut tulossa varmasti ennemmin tai myöhemmin, mutta olisi ollut kivempi, että se olisi ollut myöhemmin. Eikö se ole nyt ihan selkeä? Joo. Tämä on vaikein paikka tähän mennessä. En mä haluaisi äänestää niinku kumpaakaan, Sannaa enkä Heikkiä. Ja en varsinkaan Heikkiä. Kyllä mä niinku näissä hetkissä kyseenalaistan sen, että kuinka paljon mä haluan tää itse voittaa. En mä tiedä, tuntuu niin pahalta viedä Heikiltä se mahdollisuus. Mun olisi henkilökohtaisesti helpompi äänestää Sannaa siksi, että mä en ole tehnyt semmoista henkistä lupausta missään kohtaa niin kuin itselleni niin kuin pysyä Sannan kanssa liitossa alusta asti. Eikä Sanna ollut siinä niin kuin meidän ihan ydinliitossa, vaikka hän ajattelee, että meillä on ydinliitto mulla, Shirleyllä ja Sannalla. Heikki on kovempi vastuus kuin Sanna ja sit siinä olisi enää vaan sit Paul voitettavana. Niin. Me ollaan Shirleyn kanssa pelattu tätä tosi hyvin, että koska meillä on niin kuin erittäin hyvät suhteet vähän niin kuin joka suuntaan. Mutta nyt me joudutaan näihin vaikeisiin tilanteisiin, kun pitää ruveta päättää, että ketä suoraan sanottuna puukottaa sitten selkää. Selkeätä. On, mutta siis on vaan niinku, tää on jotenkin nyt niin, sanonko mitä? Niin, tää pelitilanne vai? Niin. Mikä teillä on nyt kello? No siis eikö me nyt mennä sillä, mitä me puhuttiin? Sano. Niin. Mun mielestä joo. Niin. Joo, niin kuin ei olisi helpompi äänestää, mutta... Mutta on se myös helpompi sit peleissä. Niin. Nyt on vaan pakko jotenkin kelaa näin täällä loppuun. Niin. Niin mä tiedän, että se on järkevämpää äänestää Heikkiä niin kuin omankin pelin kannalta. Ja sen kannalta, että meillä olisi sitten Shirleyn kanssa isompi mahdollisuus olla siellä finaalikaksikossa. Kyllä siitä. Joo. Sä juttelit Even kanssa pitkään tuossa aamulla. Joo, niin juttelin ihan enimmäkseen ihan terapeuttista keskustelua, mutta
siinä vähän sivuttiin, että mitä tulevaisuudessa, niin se sitten niin kuin puhuu vähän niin kuin Sannasta. Että kun se ei ollut yhtä motivoitunut sen mielestä vaan ja jotenkin sillä tavalla. Mulle itselle käy niin kuin Heikki, Shirley tai Sanna kaikki vaihtoehdot. Mutta Sanna kannattaisi jotenkin pitää, koska Sanna on meidän puolella. Totta. Et sit kun meitä on 5, niin me saatais Sanna kyllä siihen. Joo. Mä luotan mun liittoon Even ja Shirleyn kanssa sen verran ja siihen, että niillä on aika hyvät kytkyt kaikkialle, joten mä saan heiltä myös informaatiota aika paljon. Niin siihen nojaten mä uskoisin suurin piirtein tietäväni, mitä tässä heimossa tällä hetkellä tapahtuu ja sen takia en ole huolissani illalla eteenpäin pääsystäni. Paul sanoi mulle tossa ja sanoi, että se oli jutellut Even kanssa. Ja sitten Eve oli sanonut, että älä puhu vielä Eijalle, mutta että hän haluaisi pudottaa mieluummin Sannan kuin Heikin. Niin en tiedä mitä se sitten sulle on sanonut, mutta näin Paul sanoi. Toi on musta tosi kusinen muuvi. Mutta se on, kato peliä. Tää on nyt menee tosi kovaksi. Niin menee, mutta me ollaan alusta saakka oltu silleen kolmistaan, että jes, tää on se näin. Ja toi kyllä tuntuu ihan paskalta. Mutta älä nyt näytä, että sä tiedät sen. Koska niinku... Mutta mä en myöskään, toi on niinku, tapahtuu se tai ei, mutta pelkästään tommonen suunnitelmana on mun mielestä niinku todella haitarista. Niin. Mut kiitos, että kerroit. Eikö sydämellä? Vai meneekö järjellä? No kun tässä nyt kävi sellainen juttu, että se mitä tänään oli tapahtumassa oli se, että me oltiin äänestämässä sua pois, mikä on ihan hirveä asia, mikä itkettää mua. Mutta sitten Eve on alkanut nyt jotain miettiä uusiksi tätä kuvioa. Ja Eve oli ehdottanut Paulille, että äänestetään mua. Eli periaatteessa niin kuin silleen, meidän happy-go-lucky Even ja Shirleyn kanssa ei ehkä olekaan niin happy-go-lucky. Joten me voidaan joko vaan silleen olla vaan tai lyödään vastaan. Mutta ei tule mitään suusta, niin shokissa itse. Niin. Mä koitan nyt uskoa vaan, ettei mua oltu äänestämässä vielä. Sitä ei voi tietää, mutta niin mä uskon ja sillä mä meen. Sanna siis sanonut kaikki äänestämistä näin mua niin kuin alun perin. Ja sitten nyt, että Eija tietää paljon oli lähtenyt sillä, että mä äänestetään Sanna, mutta se on Sanna ihan kärmissä. Siis mitä? Ei, annettiin vaan tolle Sannalle, että se olisi sinne oltu. Niin mä luulenkin. Sanoiko Eija nyt Sannalle, että kaikki äänestetään? Kato. Miksi? Mitä hittoa? En äänestä meidän 3, mä oon luvannut se. Niin. En mä äänestä tätä näin. Et jos mun aika lähtee, niin sit mä lähden, mut en mä kyllä tätä Eve äänestä. Ei. Mun piti sitten totta kai valehdella vähän lisää, koska enhän mä tietenkään voi sanoa, että no itse asiassa Heikki, että me ollaan oltu täysin niinku, täydessä liitossa niinku alusta asti, mutta joo kyllä, ollaan valehdeltu sulle nyt tänään, että kyllä, pudotetaan sut. En mä tietenkään voi sanoa sellaista. Mä ärsyttää toi Eijakin niin paljon, mä oon ärsyttänyt sen niin pitkään. Ja nyt tää on niinku semmoinen niinku viimeinen semmoinen, että ihan oikeesti. Tekis mieli nyt puolella ei. No ei tietenkään, mutta siis niinku, että tekis mieli niinku... Mutta ei me nyt voida vaihtaa. No ei, mutta mä ärsyttää ei niin paljon. Tässä kävi niinku sellainen, tietsä, ketjureaktio. Koska Eija ja koska Sanna ja koska en tiedä. Ja Paul kertoi Eijalle ja Eija kertoi Sannalle ja Sanna meni käymestään kertomaan sitten Heikille. Ja Sanna suunnittelee sun pudottamista tällä hetkellä. Musta on uskomatonta, että Sanna on niin noin silleen sekunnista valmis kääntää selvästi. Älä paha sanoa, mitä mä olin tekemässä, mutta silti. Sanna sanoi Heikille, että mulle ei saa kertoa sitä, että Sanna suunnittelee sun pudottamista. Mennään tonne noin nyt, missä on. Niin mikä juttu Sanna, että sä oot äänestämässä mua vai? Mä kuulin, että sä oot heitellyt mun nimeä tonne ilmoille, että mut pitäisi äänestää pois. Ei olla miksi kyllä. Miksi sä tulet kysymään meiltä ensin? Niin. Mitä me voidaan sanoa Heikille?
niin kuin pitäisi uskottaa. Niin, ja me ollaan oltu sun kanssa tässä. Sen takia mulla tulikin niin olo. Sä luotat ihmisiä, jotka ei ole ollut sun kanssa liitossa. Sanoks Eve sulle näin tänään? Aamulla. Niin. Että hän mietti Vasta puhuttiin siitä. Niin. Joo. Että hän mietti mun äänestämistä ulos. Mut jos sä oot puhunut näin kuitenkin. Ei vaan, me ollaan heitelty nimiä, että ne on ne vaihtoehdot. Niin, me ei olla missään vaiheessa olla äänestämässä sua ulos. Niin, me ei voida sanoa esimerkiksi vaikka Paulille, jos me ollaan äänestämässä ylipäätänsä vaikka Heikkiä. Me ollaan liitossa ja sit sä teet tälleen. Niin, mä oikeastaan ajattelin, että me ollaan... Niin, mutta kysy meiltä. No jos joku sanoo, että me mennään äänestämään... Nimenomaan, niin tule kysymään. Nyt on ihan sekaisin. Nyt mä joudun taas silmät kirkkaana valehtelemaan tuossa Heikille. Sen takia mä haluaisin puhua sulle, koska mä tiesin, että tulee käymään näin. Mikä juttu? Menisit sä itse, jos... Menisin, jos mä kuulisin, että sä oot äänestämässä mua pihalle. Niin. Ensimmäinen henkilö, kenen mä menisin kysymään, on sinä. Niin. Niin. Se oli tosi kuumottava tieto. Se tuli tosi yhtäkkiä. Ja sitten tässä on silleen, että Niin, sä et tuu kysyä meiltä. mä koin, että se luottamus oli petetty, niin mä en osannut tulla pausunkaan. Hyvä, mä puhuttu Shirley kanssa. Tai me olla oltu sua äänestämässä missään kohtaa. Niin. Musta tuntuu, että Tai mulle tuli semmoinen olo siitä, että äänestetään Sä olit valmis äänestää Paulia tänään, kun sä juttelit Sannan kanssa. Vai oliko se eilen? Niin. No mä sanoin, että mä en äänestä Paulia. Että vaikka kaikki muut äänestää, niin mä en Niin, mutta äänestä. sä olit siinä mukana siinä kuitenkin juonessa. No kun mä tiesin, että kaikki muut äänestää Paulia, niin mä sanoin, että mä en halua äänestää kerroit sä Paulille. No, Paul tietää varmaan sen edelleen, että se halutaan ulos. No, musta tuntuu, että sulla... enää mikään. Mutta siis meidän pitäisi nyt keskittyä myös olennaiseen, että mitä me nyt päätetään tänään. Mitäs nyt tehdään? Ei, no nyt en osaa sanoa. Varmaan edetään alkuperäisen suunnitelman mukaisesti. Mä osaan sanoa, mitä me Tää on tehdään. ihan sekaisin koko paletti. Meillä on tässä valehtelemaan ekstra paljon lisää Heikille. Mä haluaisin jatkaa, mutta en ehkä välttämättä näiden ihmisten kanssa enää. Nyt on niin monta juttua tullut semmoista, missä niinku haisee palaneen kärry. Musta on ihan turha keskustella, jos mä en voi tietää, että onko se totta. Mä luotan teihin. Sama. Ainut, voi luottaa. Sanna siis sanoi, että kaikki oli äänestämässä mua tänään, niin sehän saattaa pitää paikkansa. Mä luotan, että se ei pidä paikkansa, koska mulle on kerrottu näin, mutta tietysti eihän mulle kerrottaisi, jos mä äänestettäisiin. Joten mua jännittää todella paljon, mutta jos se on mun aika lähteä, niin sit se on mun aika lähteä. Iltaa, Kulebra. Iltaa. Ja tervetuloa tuomariston jäsenet Tuuli, Jonjon, Helmeri ja Viki. Iltaa, tuomaristo. Iltaa. Iltaa. Kilpailun ensimmäisenä päivänä te 6 puitte päähänne keltaiset huivit ja teistä tuli Torridon jäseniä. Kuukauden aikana on tapahtunut vaikka ja mitä, mutta jotenkin ihmeellisesti te olette onnistuneet kuitenkin aina löytämään tien takaisin toistenne luo. Eveliina, onko tää ihan vaan sattumaa, että teidän tää vanha Torridon jengi on edelleen kasassa, Aarnia ja Jonjonia lukuottamatta? Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tämä ihan sattumaa on tainnut olla. Että tuossa eilen, kun meillä oli oikein mukava päivä yhdessä kaikesta kilpailusta huolimatta, niin nauraskeltiinkin sille, että mikähän tässä on sitten salaisuus. Ja ehkä se on se yhteinen 4 päivän syömättömyys, joka sitten hitsasi meidät tiiviisti yhteen ja löydettiin tiemme kaikki tänne aika pitkälle. Paul, sulla on taas riipus siellä suojana, mutta sun lähimmällä tukijalla ei sitä ole. Pelkäätkö tänä iltana Eijan puolesta? En mä tiedä. Ei näissä voi tietää mitään. Totta kai vähän pelkää Eijan puolesta, joo. Mutta oot varmaan tyytyväinen omaan tilanteeseen, kun sulla on riipus kaulassa taas. On tässä oikein mukava istua jo tää blingi kaulassa. Eija, viime heimoneuvostossa tuli ilmi, että teidän leirissä tunnelma ei ole ehkä ollut se ihan paras mahdollinen. Niin mikä tällä hetkellä on tilanne?
No eilen oli oikein mukava fiilis. Oli oikein semmoinen lepposa päivä ja tuntuu, että ei tarvinnut miettiä mitään tätä kilpailua oikeastaan. Että oli semmoinen ihana välipäivä. Ja tänään on sitten taas ollut vähän toisenlainen päivä. Pientä draamaa ollut siellä ja kaikenlaista tapahtunut. Sanna, mitkä sulla on ollut fiilikset nyt viimeiset pari päivää? Onko tunteet ollut pinnassa? On joo. Eilen oli ihana päivä, kun oli tosiaan sellainen väli jotenkin tästä, mutta kyllä tää tänään on niinku raadollisuutensa osoittanut tää peli, että ei ole ollut kiva katsoa peiliä eikä ollut kiva katsoa muitakaan aina välttämättä. Tää on aika rankka. Mikä sitten tekee erityisen rankkaa? Sitten tekee erityisen rankkaa se, että sitä muuttuu. Kukaan näistä ihmisistä, minä mukaan lukien, ei tekisi joitain niitä asioita ikinä normaalielämässä, mitä täällä tekee, tai ajattelisi niitä ajatuksia, tai se on kauheata huomata itsestään, että ajattelee jollain tietyllä tavalla jotenkin rumasti tai tekee rumasti ja näkee sitä toki myös ympärillä, niin se on vaan, se tuntuu vaan tosi pahalta. Shirley, kerro sä vähän omaa versiota. Mitä siellä teidän leirissä oikein tapahtuu tällä hetkellä? Niin. Musta tuntuu, että se ehkä vähän tuntuu meillä kaikilla tässä vaiheessa, kun nyt alkaa oikeasti huomaa, että se ravinnon vähyys ja se, että on koko ajan stressiä, koko ajan pitää vähän epäillä, koko ajan pitää vähän pelata ja pysyä hereillä. Et nyt niin kuin huomaa, että on tosi vaikea pitää jotenkin sitä balanssia niiden tunteiden ja sitten pelin kanssa. Niin kyllä se alkaa nyt vähän kisaväsymys selkeästi näkymään meissä kaikissa. Evelina, sulla on tänään 4 nimeä, joista sä voit valita, että kenelle sä sinun äänen annat. Miltä tää tehtävä tuntuu? Erittäin vaikealta. Kyllähän tuntuu, että jokainen äänestys on ollut haastava, mutta kyllä ne on mennyt koko ajan haastavammaksi. Ja varsinkin kun tästä porukasta on tosiaan tiennyt kaikki aika hyvin since the day one ja osan kanssa ollaan kuljettu koko matka, niin kyllä on tosi vaikea ollut tehdä päätöksiä ja huomaa, että myöskin niistä päätöksistä ollaan aika paljon jouduttu sitten keskustelemaan ja ei ole ollut enää todellakaan semmoista yksimielistä. Ja kenen tahansa nimi, varmaan jokaisen nimi on noussut täällä jo esille sitten, että ketä äänestettäisiin ja missä kohtaa, niin kyllähän ne herättää jokaisessa varmasti tunteita. Heikki, tunnet sä olos uhatuksi? Totta kai tässä vaiheessa tuntee itsensä uhatukset. Meitä tosissaan on 6 ja ihmiset supisee siellä ja täällä ja katsotaan sitten, että mihin se johtaa. Mä oon täällä tänään katsomassa, mihin se johtaa. Selvä. Katsotaan mitä tapahtuu. On aika äänestää. Ja tehdään niin, että Eija, sä saat aloittaa, ole hyvä. Kiitos yhteisestä taivaleesta ja valitettavasti päivän tapahtumien seurauksena äänestän sua. Kiitos kaikille. Käyn hakemassa äänen.
Jos jollain on hallussaan koskemattomuusamuletti ja aikoo käyttää sen, tai haluaa suojata itsensä kolikoilla, niin nyt on se hetki. Tämä on viimeinen päivä, kun amuletit ja kolikot ovat voimassa. Kun äänet on luettu, niin tulos on lopullinen. Henkilön, joka on saanut eniten ääniä, on poistuttava heimoneuvostosta välittömästi. Luetaan äänet. Ensimmäinen ääni. Sanna. Luetaan toinen ääni. Sanna. Luetaan kolmas ääni. Eija. Luetaan neljäs ääni. Eija. Neljän äänen jälkeen tilanne tasan. Sannalla 2 ääntä ja Eijalla 2 ääntä. Luetaan 5. ääni. Eija. Eija, sulla on 3 ääntä, Sannalla 2. Se tarkoittaa sitä, että jos Sanna saa tämän viimeisen äänen, niin seuraa uusinta äänestys teidän 2 välillä. Muussa tapauksessa Eija sun matka päättyy. Luetaan 6. ja viimeinen ääni. Eija, sinä olet 11 kilpailija, joka on äänestetty ulos Selviytyöt Suomi-kilpailusta. Tuo soihtusi. Tuli edustaa elämää ja kun soihtu on sammunut, kilpailu on ohi. Eija, heimo on puhunut. Sinun on nyt poistuttava. Kiitos kaikille. Oli mahtava reissu. Kiitos. Tsemppiä. Muistakaa polttaa mun hattu. Mennyt mohitolle. Moikka. Moi moikka. Pelilaudalla nappuloita on helpompi siirrellä kuin ihmisiä. Ja ihmisten kanssa tunteet tulevat aina peliin. Katsotaan, mihin tämä selviytyjen shakki tästä vielä etenee. Voitte nyt poistua. Se, että tänään tuli lähtö, niin totta kai se harmittaa, mutta kyllä mä olin aika varma, että mä lähden tänään. Että mun olisi pitänyt pitää suunni kiinni, vaan että mä en olisi kertonut Sannalle tänään vielä mitään event-suunnitelmista. Että mä olisin niinku huomiseen säästänyt sen, niin sitten meitä olisi ollut tavallaan 3, minä, Sanna ja Paul, niin kuin liitossa aika hyvinkin varmaan. Mutta tämä nyt meni näin.